perinteisiä täältä Kansallismuseosta. Ja tervetuloa kanssani tutustumaan tähän esihistoriaan. Mä olen Kansallismuseon museolehtori Hanna Korhonen ja koulutukseltani arkeologi. Ja tänään täällä nyt sitten kertomassa teille vähän esihistoriasta ja arkeologiasta. Kanssani täällä tänään on Karita kameran takana ja sitten Laura, joka seurailee tätä meidän lähetystä ja seurailee myöskin teidän kysymyksiä. Eli jos teillä tulee tässä lähetyksen aikana jotain kysymyksiä, niin voitte lähettää niitä meille kirjoittamalla tuonne viestikenttään. Ja niitä sitten lueskelemme täällä. Ja koitetaan vastata niihin aina tavallaan, kun siirrytään huoneesta toiseen. Eli viestit tulee meille pikkusen viiveellä ja me ei nähdä niitä ihan heti. Mutta sitä mukaan, kun kysymyksiä tulee mieleen, niin voitte niitä tosiaan kirjoitella. Ja toivotaan, että opettaja lähettäisi niitä kysymyksiä meille tänne. Ja voisitte myöskin samalla nyt kertoa, että mistä seuraatte tätä lähetystä. Eli meistä olisi kauhean kiva tietää, että mistä kaikista kouluista seurataan, ja voitte vielä laittaa sinne ehkä luokan myöskin mukaan, niin tiedetään, että minkä ikäisiä seuraajia meillä on tällä kertaa ollut. Tänään meillä on tosiaan tarkoitus puhua esihistoriasta ja vähän arkeologiasta, jonka avulla sitä esihistoriaa tutkitaan ja tutustutaan meidän Kansallismuseon kokoelmiin. Meillähän on Suomen laajimmat esihistoriallisen ajan kokoelmat. Eli Kansallismuseo on museo, joka säilyttää ja esittelee meidän suomalaisten historiaa ja muinaisuutta. Eli meidän kokoelmissa on satoja tuhansia esineitä. Ja tässä näyttelyssä niistä on nyt sitten suunnilleen semmoinen 750 esillä. Jokaisella esineellä, jota meidän kokoelmissa on, on oma tarinansa. Eli jokainen esine kertoo pientä tarinaa siitä menneisyydestä, vähän eri näkökulmista. Ja mennään tähän ensimmäiseen huoneeseen tutustumaan yhden esineen tarinaan. Eli päähuoneessa kerrotaan tai esitellään Euran Pappilanmäeltä löytyneen rautakautisen miekan tarina. Tarina alkaa Malmiklöntistä. Eli rautakauden ihmisiä, joukko rautakauden ihmisiä nosti järven pohjasta rautamalmia, eli tämmöistä raudan raaka-ainetta, luonnonrautaa, jota sitten käsiteltiin eri tavoin. Tulen avulla puhdistettiin siitä epäpuhtauksia, jotta saatiin lopulta rauta, josta sitten seppä pystyi takomaan esineitä. Seppä lähti takomaan tätä miekkaa, niin siinä meni suunnilleen pari kuukautta, että saatiin upea miekka aikaiseksi. Miekkaa varmaan käytettiin aikanaan myös. Siitä me emme tosin tarkemmin tiedä, koska tämä esine on tosiaan ollut käytössä rautakaudella, esihistoriallisella ajalla, jolta meillä ei ole kirjoitettua tietoa. Eli tarkemmin ei tiedetä, että kuka sitä miekkaa on käyttänyt ja minkälaisissa tilanteissa. Mutta kun se miekan omistaja on aikanaan kuollut, niin se miekka on haudattu hänen mukanaan. Ja sitten se miekka on siellä ollut maassa suunnilleen 1400 vuotta, kunnes vuonna 1939 Euran pappilaa laajennettiin ja siitä pappilan pihapiiristä sitten löytyi tällaisia rautakautisia hautoja. Yhden haudan mukana oli sitten tämä miekka. Eli siellä oli muitakin esineitä. Vainajasta ei juurikaan ollut mitään jäljellä, mutta näitä esineitä löytyi sitten haudattuna tiettyyn paikkaan. Miekka löydettiin ja toimitettiin sitten tänne meille museoon. Ja täällä museossa se on sitten ollut näytteillä siitä lähtien. Eli tässä vitriinissä näette nyt tämän miekan. Se on ollut siis upea ja kallis miekka omana aikanaan. Siinä on kullattu kädensija, eli kullalla päällystetty tämä kädensija. Se on aika harvinaista tyyppiä täällä meillä Suomessa. Eli meillä harvoin on tällaisia kultakahvaisia miekkoja ja tässä on vielä tällainen tietynlainen rengas, joka viittaa siihen, että se on tehty tuolla nykyisen Keski-Euroopan alueella, Frankkien alueella. Ja sieltä todennäköisesti sitten tuotu tänne meille. Se on maassa tosiaan ollessaan ruostunut pahoin ja se on ruostunut niin pahasti, että se on jäänyt
kiinni tuohon tuppeensa, eli huotraan, joka on puolestaan sitten pronssilla koristeltu. Eli nämä tummat metalliset osat täällä reunoilla ja nämä koristeet siinä, niin ne ovat sitä pronssia. Ja tuo ruskea, vähän puun näköinen, karnan näköinen osa, se on sitä ruostunutta miekkaa. Eli mehän emme tuostakaan nyt oikein pysty tutkimaan, että onko sitä miekkaa käytetty, millä tavalla ja missä. Rautakautiset miekat olivat loistokkaita ja upeita. Tästä miekasta nyt, tämän miekan loistosta ei kerro enää kuin tuo kahvan kultainen hohde. Mutta tässä minulla on kopio toisesta rautakautisesta miekasta, joka auttaa ehkä hieman paremmin näkemään, että kuinka hienoja ne miekat aikanaan ovat olleet. Eli tätä miekkaa ei ole teroitettu, sen takia pystyn pitämään sitä kädelläni näin. Ja tämä ei ole aivan yhtä loistelias sitten myöskään kahvaltaan. Mutta museossa olevat esineet yleensä ovat kärsineet siitä, että ne ovat tuolla maassa vuosituhansia olleet ja eivät tietenkään enää yhtä hyvässä kunnossa kuin aikaisemmin. Emme tosiaan tiedä tämän miekan omistajasta tarkemmin yhtään mitään, koska se on ollut käytössä esihistoriallisella ajalla, jolta ei ole sitä kirjoitettua tietoa. Ja tästä esihistoriasta sitten kuullaan seuraavassa paikassa enemmän. Tässä välissä voitaisiin kysyä, että onko meillä tullut kysymyksiä jo heti alkuun? Kaksi kysymystä on tullut, eli kuinka vanha miekka on ja miksi se haudattiin? Miekka on tosiaan suunnilleen 1400 vuotta vanha ja se on haudattu omistajansa mukana. Me emme ihan tarkasti tiedä, että miksi, mutta ilmeisesti tuolloin rautakaudella, kun ihminen kuoli, niin hänen uskottiin siirtyvän kuolemanjälkeiseen maailmaan, joka oli suunnilleen samanlainen paikka kuin tämä maailma, missä me elävätkin elämme. Ja hän tarvitsi mukaansa sinne sitten esineitä. Yleensä laitettiin vaatteet mukaan, mutta sitten ihan käyttöesineitä ja tärkeimmät tällaiset aseet esimerkiksi on laitettu mukaan sinne hautaan. Ilmeisesti on ajateltu, että ne sitten seuraavat sitä vainajaa sinne kuoleman jälkeiseen maailmaan. Mutta nyt me voisimme siirtyä seuraavaan huoneeseen. Siellä näemme vähän enemmän tästä esihistoriasta. Historialla tarkoitetaan historiaa vanhempaa aikaa, josta tosiaan ei ole kirjoitettua tietoa, eli silloin ei vielä tunnettu luku- eikä kirjoitustaitoa. Ja tätä esihistoriaa tutkitaan arkeologian keinoin, eli arkeologia on, voidaan suomentaa muinaistutkimukseksi. Esihistoria jaetaan kolmeen kauteen, puhutaan kivikaudesta, pronssikaudesta ja rautakaudesta. Ja tämä jako perustuu työkalujen ja aseiden terien materiaaliin, eli mistä aineista ne työkalujen tai aseiden terät on yleensä tehty. Eli kivikausi on vanhin näistä kausista. Silloin työkalujen terät tehtiin enimmäkseen kivestä. Käytettiin myös muita materiaaleja, kuten luuta, mutta ne eivät ole säilyneet. Sitten opittiin käyttämään metalleja, ja tässä alempana on sitten pronssikirveitä, eli alkoi pronssikausi. Ja viimeisenä, eli nuorimpana näistä kausista, on täällä sitten rautakausi. Eli silloin nämä työkalujen terät tehtiin enimmäkseen raudasta. Ja kuten huomaatte, näihin kirveisiin on piirretty varret. Ne varret ovat maatuneet vuosituhansien aikana. Eli se puu ei säily samalla tavalla kuin nämä metallit tai kivet tai vaikka saviesineet. Kahdessa kirveessä täällä on kuitenkin varsi tallella. Tämä puuvarttinen on noin 100 vuotta vanha.
Eli huomaatte, että vielä 100 vuotta sitten kirveet olivat hyvin samanlaisia kuin 1000 vuotta aikaisemmin rautakaudella. Ja sitten tämä viimeinen kirves täällä on sitten vain vuoden vanha. Ja siinäkin huomaatte, että se on hyvin samanlainen kuin nämä esimerkiksi kivikautiset kirveet, joita täällä meillä vitriinissä ylhäällä on. Eli kirveiden käyttötarkoitus ei ole muuttunut mihinkään tuhansien vuosien aikana. Kivi ja metallit tosiaan säilyvät hyvin tuolla maassa, mutta sitten tämmöiset eloperäisistä aineista, eli puusta tai luusta tai vaikka nahkasta tehdyt asiat maatuvat hyvin nopeasti. Ja meillä on täällä aika mielenkiintoinen kohde seuraavana. Siirrymme hieman toiseen suuntaan. Kyse ei varsinaisesti ole esineestä, mutta sen yhteydessä on kyllä esine täällä vitriinissä. Eli kyseessä on kivikautinen hylje. Ja tämä hylje kertoo meille kivikauden elämäntavoista. Tuolloin ruokaa hankittiin pääosin metsästämällä, kalastamalla, hylkeenpyynnillä sekä sitten keräilemällä kasveja luonnosta. Ja tämä hylje kertoo meille todellakin mielenkiintoisen tarinan 4000 vuoden takaa. Hylkeitä pyydystettiin yleensä talvella meren jään reunalta. Siellä jään reunalla odotettiin ja vaanittiin niitä hylkeitä. Odotettiin, että hylje tulee lepäämään siihen jään reunalle tai nostaa päänsä hengittääkseen. Ja kun se hylkeen pää näkyi, niin metsästäjä iski silloin harppuunansa. Tässäkin tapauksessa metsästäjä osui oikein hyvin hyljettä harppuunalla tuonne kylkiluiden väliin selän puolelle. Mutta sitten tapahtui jotain ikävää. Nimittäin siitä harppuunasta irtosi köysi, jolla oli tarkoitus kiskoa se saalis luokse. Hylje pääsi siis karkuun, mutta se harppuunan kärki jäi sinne hylkeen kylkiluiden väliin. Niinpä hylje ei jaksanut uida kovin pitkälle, vaan vähitellen se heikkeni ja kuoli, painui merenpohjaan ja hautautui sinne merenpohjan saveen. Maankohoamisen ansiosta tuo paikka, joka 4000 vuotta sitten oli merenpohjaa, on nykyään peltoa Pohjanmaalla Närpiössä. Ja sieltä pellolta tämä hylje löytyi ojaa kaivettaessa. Lapio osui hylkeen luihin ja kun kaivettiin enemmän, niin löydettiin koko hylje ja harppunan kärki sen kylkiluiden välistä. Eli tämä kertoo nyt meille tällaisen epäonnistuneen metsästysretken tarinan. Nyt me voisimme ottaa kysymyksiä, jos on tullut lisää niitä. Kysymyksiä on näistä kirveistä nyt pääasiassa. Joo. Miten ne on tehty? Oli myös kysymys, että miten miekka on terotettu, eli liittyy ehkä samaan asiaan, miten kirveet on tehty ja miekka terotettu, ja mistä kivestä? Voitaisiin katsoa, tässä vieressä on myöskin pari kivikautista kirvestä. Eli tässä näkyy pari kirvestä, jotka ovat täällä meillä ihan yleisön kosketeltavana. Ja tässä oikeanpuoleinen kirves on liuskekivestä tehty ja vasemmanpuoleinen sitten diabaasista. Ja nämä ovat tehty niin, että niitä on hieman lohkottu ensin sopivan muotoisiksi paloiksi ja sen jälkeen toisen karkeamman kiven avulla niitä on sitten hiottu, kunnes niistä on saatu tarpeeksi teräviä. Ja miekan tekeminen on, siinä kesti tosiaan semmoinen pari kuukautta siltä sepältä, ja se on sitten jo ihan kokonaan toisen lähetyksen arvoinen juttu, eli sen verran pitkä prosessi, mutta siinä on siis vuorotellen kuumennettu ja taottu isolla vasaralla sitä metallia niin, että se on saatu muotoonsa, ja lopuksi sitten myös se on teroitettu. Ja kerrotko vielä, että mistä päin Suomea on löydetty kivikirveitä? Kivikirveitä on löydetty aivan kaikkialta Suomesta. Ihan länsirannikkoa lukuun ottamatta, eli aivan siinä rannikolla on
maa kohonnut sen verran myöhään, että ihan siinä rannalla ei niitä kivikirveitä ole, mutta vähän sisämaan puolelta, niin kyllä niitä on melkein koko Suomen alueelta löytynyt. Ja yleensä nämä arkeologiset löydöt ovat joutuneet sinne maahan vahingossa, kuten esimerkiksi tämä hylje, joka nyt oli hukkunut ja sinne merenpohjaan joutunut. Mutta toisinaan meidän arkeologien löydöt ovat joutuneet maahan tarkoituksella. Ja nyt siirrymme seuraavaan kohteeseen, jossa esittelen tällaisen tarkoituksella maahan joutuneen kohteen. Ja te voitte siellä luokassa miettiä tällä välillä, että mitä syitä voisi olla, että jotain asiaa tai joku asia löytyy tarkoituksella sieltä maasta. Esihistoriallisella ajalla ei ollut pankkeja eikä kassakaappeja, joihin olisi voinut asioita saada turvaan säilöön. Joten aarteita haudattiin maahan, jossa ne sitten olivat turvassa vaikkapa sodan tai taisteluiden aikana. Toisinaan on käynyt niin, että niitä ei ole koskaan sieltä päästy hakemaan ja sen vuoksi sitten ne ovat saattaneet löytyä. Toinen tämmöinen esine tai löytöryhmä, mikä on yleensä tarkoituksella sinne maahan joutunut, niin ovat sitten haudat. Eli kun kuollut ihminen on haudattu, hänen mukaansa on tosiaan laitettu niitä hautalahjoja, eli erilaisia esineitä. Tietenkin hänet on haudattu parhaissa vaatteissaan ja niihin usein liittyy erilaisia koruja ja koristeita. Mutta tosiaan mukaan on saatettu laittaa myös erilaisia esineitä, ihan käyttöesineitä ja toisinaan myös jopa ruokaa. Tässä vieressäni on vitriinissä yhden haudan sisältö Eurasta, tuolta Lounais-Suomesta, Luistarin hautausmaalta. Luistariin on haudattu yli 1000 vainajaa monen sadan vuoden ajalta. Tämä kyseinen nainen on haudattu noin 1000 vuotta sitten, eli viikinkien aikaan. Hän oli kuollessaan noin 40-vuotias ja 165-170 senttiä pitkä. Hän oli erittäin rikas, mikä voidaan päätellä näistä hänen koruistaan. Esimerkiksi tämä kaulassa ollut kaulakoru, jossa on lasihelmiä ja 13 hopearahaa, on erittäin arvokas. Osa näistä rahoista on peräisin Arabiasta saakka, eli tuhansien kilometrien päästä. Ja Arabiassa käytettiin tuohon aikaan jo rahaa, mutta meillä Suomessa ei rahaa vielä tuolloin tunnettu, vaan nämäkin kolikot olivat lähinnä koruja tai amuletteja. Eli niiden arvo perustui siihen, että kuinka paljon niissä oli hopeaa ja kuinka kauniisti ne oli koristeltu. Kaupankäynti meillä Suomessa tuohon aikaan niin hoitui vaihtokaupalla. Eli emme sitten vielä tuolloin rahaa käyttäneet, vaan enemmän vaihdettiin jotain turkiksia ja esineitä toisiinsa. Suurin osa tämän naisen koruista on kuitenkin pronssia. Ja pronssi hapettuu maassa, eli siihen tulee tällaista vihertävää pronssihometta. Ja se pronssihome toimii ikään kuin säilöntäaineena. Se tappaa bakteereita ympäriltään, joten se on säilyttänyt sitten tämän naisen vaatteita tai jäänteitä niistä vaatteista. Ja jopa tämän naisen luut ovat säilyneet näiden pronssiesineiden lähellä suhteellisen hyvin. Ja näistä löydöistä on voitu päätellä hänen ikänsä ja pituutensa sekä sitten myös se, että minkälaiset hänen vaatteensa olivat tuolloin 1000 vuotta sitten, kun hänet on haudattu.
Ja tässä näette rekonstruktion, eli ennallistuksen hänen vaatteistaan. Hänellä oli päällään sininen, villasta tehty alusmekko, jossa oli pitkät hihat ja pitkä helma. Sen päällä oli vihreä päällysmekko, joka oli hihaton. Se oli oikeastaan kangaskaistale, joka kiedottiin ympärille ja kiinnitettiin olkapäiltä soljilla. Ja vyötäröltä sitä piti kiinni vyö. Vyöllä roikkui myös esiliina, tai vyö ylläpiti myös esiliinaa, joka oli runsaasti koristeltu. Ja vyöltä roikkui sitten myös puukko. Eli myös naiset kantoivat tuohon aikaan yleisesti puukkoa mukanaan. Puukon tuppi on liioittelua. Eli puukko itsessään ei ollut aivan näin suuri. Puukon terä oli vain noin 5 senttiä pitkä. Mutta puukon tuppi oli mahdollisuus näyttää naapureille ja niille henkimaailmalle sitten myös, että kyseessä on todellakin varakas henkilö. Eli hänet on tosiaan haudattu nyt sitten parhaissa vaatteissaan ja parhaissa koruissaan, koska se oli merkittävä asia ilmeisesti, että kun kuollut sitten siirtyi sinne jonnekin kuoleman jälkeiseen maailmaan, niin sinne mentiin parhaat vaatteet päällä ja arvokkain omaisuus mukana. Ihan varmasti me emme todella voi tietää tällaisia kaikkia asioita, että mitä ne ihmiset ovat silloin muinoin ajatelleet. Niitä joudumme tekemään tämmöisinä päätelminä, keräten tietoa eri lähteistä. Eli arkeologi ikään kuin kokoaa palapeliä, jossa kaikkia paloja ei koskaan löydy. Osa paloista joudutaan lainaamaan siitä viereisestä palapelilaatikosta. Mutta saadaan kuitenkin kaikki palat yhteen laittamalla niin muodostettua semmoinen yleiskuva, että millaista se elämä todennäköisesti oli tuhansia vuosia sitten ja millä tavalla ne ihmiset ehkä ovat maailmaansa hahmottaneet. Ja ennen kuin siirrymme viimeiseen huoneeseen, voisimme ottaa joitain kysymyksiä, jos niitä on tässä välissä tullut. On täällä aika paljonkin kysymyksiä puvuista ja koruista. Muun muassa, että miten vaatteisiin saatiin väriä ja onko mikään koristeista tehty kullasta ja miten lasikoru tehtiin? No niin, siinä tulikin paljon kysymyksiä liittyen tähän pukeutumiseen. Eli vaatteet, nehän tehtiin tuohon aikaan täysin itse kotona. Eli ei ollut olemassa kauppoja, josta olisi voinut vaatteita ostaa tai kankaitakaan. Yleensä ei ostettu, vaan ne tehtiin kotona. Joitain kankaita ovat rikkaimmat sitten kyllä hankkineet muualtakin. Mutta kaikki kankaat kudottiin käsin kangaspuilla. Nekään eivät olleet aivan samanlaiset kuin nykyajan kangaspuut, vaan vähän yksinkertaisemmat. Ja tämän naisen vaatteet on pääosin tehty villasta. Eli lampaat on keritty, siitä villasta on kehrätty lankaa, langasta sitten kudottu kangasta ja lopulta ommeltu käsin nämä vaatteet. Lanka on värjätty kasviväreillä. Eli meillä on paljon luonnossa erilaisia kasveja, joista saadaan väriaineita. Yleisimmät ja helpoimmin saatavat väriaineet on erilaisia keltaisen, vihreän ja ruskean sävyjä. Ja kaikkein kalliimpia värejä ovat sitten siniset ja punaiset värit, koska ne ovat vaikeimpia tehdä ja niihin löytyy sitten aineitakin aika tai vähemmänlaisesti täältä meidän luonnosta. Sitten koruista. Tällä naisella ei ollut yhtään kultakoruja. Kultakoruja oli Suomessa, tai kultaa on Suomessa ollut rautakaudella käytössä hyvin vähän. Meillä löytyy vain kymmenkunta korua, jotka on kullasta tehtyjä koko rautakauden ajalta, eli 1000 vuoden ajalta, niin vain kymmenkunta kultakorua. Hopeaa meillä Suomessa käytettiin sen sijaan enemmän, eli siitä tehtyjä koruja oli kaikkein rikkaimmilla. Mutta sitten pronssi oli se yleisin korujen raaka-aine, eli siitä sitten tehtiin yleensä nämä korut. Pronssikin on tuontitavaraa, eli sekään ei mitään halpaa ollut, eli sitäkin tuotiin tänne tuhansien kilometrien päästä. Ja näin ollen voi olla, että osalla ihmisistä ei ollut pronssikoruja ollenkaan, tai ehkä yksi koru korkeintaan, ja sitten oli niitä ihmisiä, joilla oli huomattavasti enemmän.
Lasihelmien tekemisestä en valitettavasti osaa kovin yksityiskohtaisesti kertoa. Nekin ovat yleensä olleet meillä tuontitavaraa. Ja lasia on osattu valmistaa jo noin yli 1000 vuotta sitten, 1500 vuotta sitten jo hyvinkin. Ja lasia on sulatettu ja siitä on sitten muotoiltu näitä helmiä esimerkiksi. Ja nyt me voisimme sitten siirtyä vähän tuohon seuraavaan huonetta tarkastelemaan. Eli täällä viimeisessä huoneessa käsittelemme muinaisen ihmisen maailmankuvaa. Ja kuten äsken sanoin, niin aivan tarkasti me emme näistä uskomusmaailman asioista voi esineiden perusteella tietää. Voimme tehdä erilaisia päätelmiä esineistä ja voimme vertailla sitten tätä tietoamme esimerkiksi kansanperinteestä saatavaan tietoon. Muinaisen ihmisen maailmankuva oli aika erilainen kuin meidän maailmankuvamme. Eli muinainen ihminen ajatteli maailmansa varmasti eri tavalla kuin me. Tuolloin ei ollut tieteen keinoja käytettävissä sen maailman tutkimiseen, joten jouduttiin tekemään päätelmiä sitten siitä näkyvästä luonnosta ja ehkä sitten vielä kuvittelemaan sinne sellaistakin, mitä ei helposti nähnyt, mutta joka tuntui sitten erilaisina ihmeellisinä vaikutuksina siellä luonnossa. Taustallani näette tällaisen maailman puun. Eli muinainen ihminen saattoi ajatella, että tämä maailma on tämmöinen, koostuu kolmesta eri kerroksesta, joita maailmanpuu yhdistää. Maailmanpuun oksat kannattelevat taivasta. Ja taivaassa sitten asuu erilaisia jumalia ja tärkeitä henkiä. Runko kulkee tämän näkyvän maailman läpi, eli tämän maailman, missä ihmiset ja eläimet ja erilaiset henget elävät. Ja maailmanpuun juuret ulottuvat sitten aliseen maailmaan, jossa ne kuolleet asuvat ja sitten muita henkiä myös. Siirrytään tuonne seuraavalle vitriinille. Siellä näemme aiheesta vähän lisää. Eli kun tästä uskomusmaailmasta emme aivan tarkasti voi tietää, niin voimme sitten tutkia näitä esineitä, jotka esihistorialliselta ajalta viittaavat näihin uskomuksiin. Ja tässä vitriinissä meillä on erilaisia esineitä, jotka kertovat tai jossain kuvattu lintuja. Ja tuolla vitriinin takaosassa näkyy tällaisia saviastian paloja, joihin on koristeltu linnun kuvia. Ja ne ovat peräisin tällaisista astioista, jotka ovat linnun munan muotoisia. Kansanperinteessä sitten on kerrottu, että maailma on luotu sotkan munasta. Tästä voimme esimerkiksi Kalevalasta lukea, mihin tätä kansanperinnettä on sitten runojen muodossa kerätty. Ja tosiaan, jos maailma on luotu sotkan munasta, ja meillä on kivikaudelta tällaisia munanmuotoisia astioita, joihin vesilintuja on kuvattu, niin nämä asiat saattavat liittyä yhteen ja tavallaan vahvistaa toinen toistensa kertomusta. Lintujen lisäksi karhu on ollut yksi tärkeimmistä eläimistä näille muinaisille ihmisille. Karhusta kerromme sitten tässä vitriinissä. Eli tuhansien vuosien ajan karhu on ollut hyvin tärkeä eläin kaikille pohjoisille kansoille. Karhu uskottiin olevan jumalaista alkuperää, lähtöisin taivaasta ja tänne maahan sitten laskettu tai laskeutunut. Ja karhulla oli tällaista yliluonnollista voimaa enemmän kuin millään muulla eläimellä. Ja sitä yliluonnollista voimaa saattoi saada itselleen kantamalla mukanaan tällaisia amuletteja, jotka oli tehty karhun osista.
esimerkiksi karhun hampaista tai kynsistä. Ja karhun kynsistä voitiin myös tehdä, paitsi että kannettiin ihan niitä aitoja karhun kynsiä, niin saatettiin kantaa mukanaan myös tällaisia pronssisia amuletteja, jotka muistuttavat karhun kynttä tai karhun hammasta. Ja tässä on minulla myös yksi karhun kynsi. Eli tämä esine on saatu siperialaiselta shamaanilta ihan kymmenkunta vuotta sitten. Ja kertoo siitä, että tämä uskomus näihin karhun yliluonnollisiin voimiin on tosiaan ollut voimassaan ihan 1900-luvun loppuun, jopa 2000-luvun alkuun saakka. Ja että sillä karhulla uskotaan olevan muita eläimiä suurempi merkitys myös muualla kuin täällä meillä Suomessa. Nykyihmisistä voi tuntua hieman omituiselta tällainen ajatus, että joillain eläimillä on tämmöistä yliluonnollista voimaa, jota voi hankkia itselleen kantamalla vaikka tällaista amulettia mukanaan, että tämmöisen karhun kynnen avulla voisi suojautua vaikkapa sairastumiselta. Mutta kun mennään katsomaan tuota huoneen viimeistä vitriiniä, niin huomaamme, että nämä ajattelut eivät ehkä ole ihan sitten niin omituisia kuitenkaan. Eli täällä näkyy vitriinissä varmaan kaikille tuttu esine. Eli pieni pikkuauto, Salama McQueen. Ja miksi meillä on esihistorian näyttelyssä sitten tällainen nykyaikainen lelu? No, tällä haluamme saada ihmiset ajattelemaan näitä omia ajatusmallejaan. Eli pohtimaan vähän sitä, että miten itse näihin asioihin suhtautuu ja ajattelee. Eli leluthan ovat leikeissä eläviä, vaikka hyvin tiedämme, että ne ovat vain esineitä. Ja toisaalta tämä ajattelu siitä, että joku eloton esine on ikään kuin elävä, tai suhtautuminen siihen ikään kuin se olisi elävä, niin ei rajoitu pelkästään lapsiin, vaan myös me aikuiset kohtelemme toisinaan elottomia esineitä, aivan kuin ne olisivat eläviä, ja aivan kuin meidän puheillamme tai toiminnallamme voisimme jotenkin vaikuttaa niiden toimintaan. Aika moni aikuinen on manannut autoaan käynnistymään talvipakkasella. Käynnisty nyt, käynnisty! Tai puhelinta tai tietokonetta, yrittänyt maanitella toimimaan nopeammin, lataamaan joku sivu tai ylipäätään pysyy käynnissä. Eli vaikka se ajatus siitä, että elottomat asiat sisältäisivät jonkinlaista henkeä, johon voidaan vaikuttaa omilla toimillamme, omilla puheillamme. Se tuntuu meistä aika kaukaiselta, mutta loppujen lopuksi taidamme itsekin toimia välillä aika samalla tavalla. Eli ehkä emme sitten kuitenkaan ole niin kaukana näistä kivikauden ihmisistä kuin välillä tuntuu. Ja nyt meillä olisi hyvä tilaisuus ottaa vielä pari kysymystä. Laura, siellä varmaan on kysymyksiä tullut. On tullut paljon kysymyksiä. Ensimmäiseksi, että miksi juuri karhu oli tärkeä ja oliko muitakin tärkeitä eläimiä? Me emme tarkasti voi tietää, että miksi karhu on ollut niin tärkeä. Se on tosiaan ollut tärkeä sieltä kivikaudelta aina näihin päiviin saakka. Ja tänäkin päivänä esimerkiksi karhun metsästyksessä noudatetaan tällaisia vanhoja tapoja, jotka pohjaavat hyvinkin vanhoihin rituaaleihin. Eikä niitä tapoja oikeastaan välttämättä edes tulla ajatelleeksi. Mutta esimerkiksi karhua ei sovi tappaa nukkuvana sinne talvipesään, vaan karhu on pitänyt aina herättää. Ja tämä on lienee tapa, joka tänäkin päivänä on käytössä, että nukkuvaa karhua ei sitten metsästetä. Karhu on suurin täällä pohjoisen alueen metsien eläimistä ja samalla vaarallisin petoeläimenä. Ja tietyllä tavalla karhuun liittyy tällaisia ihmismäisiä piirteitä. Karhun tassun jäljet muistuttavat ihmisen jälkiä. Karhu pystyy seisomaan kahdella jalalla. Joten tällainen yhteys ihmisen ja karhun välille
on varmasti tuntunut siellä silloin kivikaudella jo hyvin luontevalta. Eli karhun ja ihmisen välillä on tietyllä tavalla uskottu olevan jonkinlainen sukulaisuussuhde. Myös hirvi on ollut tärkeä kivikauden ihmisille. Sekin on suuri metsästettävä eläin. Ja joillain Siperian kansoilla on uskomus, että hirvi on tällainen myyttinen esiäiti heidän kansoilleen. Ehkä meillä Suomessakin on ajateltu jotain samantapaista, sillä meillä on myös hirvestä tehtyjä tällaisia amuletteja ja tavallaan myyttisiä esineitä, mitä meillä täälläkin on kyllä näytteillä. Kaksi kysymystä vielä. Yksi ihan lyhyt. Onko kaikki tavarat Suomesta? Kaikki nämä esineet, mitä meillä täällä vitriinissä on näytteillä, niin on löytyneet Suomen alueelta. Toki Suomen alueen rajat ovat tässä arkeologian tutkimuksen aikana myös vaihdelleet, eli osa näistä esineistä on löytynyt alueelta, jotka eivät enää tänä päivänä kuulu Suomeen, mutta ovat löytymishetkellään löytyneet täältä Suomen alueelta. Mutta nämä esineet eivät suinkaan ole peräisin kaikki alun perin Suomesta, vaan moni näistä esineistä on silloin esihistoriallisella ajalla tuotu tänne jostain muualta. Ja vielä tämmöinen ajankohtainen kysymys, eli vietettiinkö joulua tai muita juhlia? Erilaisia juhlia on varmasti vietetty aina. Ihminen tarvitsee arkensa vastapainoksi juhliakin. Ja joulua siinä mielessä, kun me sitä tänä päivänä ajattelemme, ei esihistoriallisella ajalla varmastikaan vietetty. Mutta varmasti tällaista jonkinlaista keskitalven juhlaa on tuohon aikaan jo vietetty. Ja moni meidän jouluperinteistämmehän juontaa juurensa jo aiemmilta ajoilta kuin kristillisestä joulusta, ja tällaiset syödään hyvin, ollaan yhdessä asiat, mitkä meilläkin jouluun liittyy, niin nehän nyt ovat perinteisiä juhlan tekeviä asioita olleet jo vuosituhansien ajan. Oliko vielä jotain tähän liittyvää kysymystä, jota tässä voisimme ottaa? No, kysymyksiä on kyllä tullut muitakin, mutta ehkä kaikkia ei ehdi tässä enää ottaa. Joo, luemme kysymykset, mitä tuonne on lähetetty, ja yritämme sitten miettiä niitä, kun suunnittelemme seuraavia kierroksia. Eli vähän pyrimme vastaamaan tai luomaan kierroksista sellaisia, että vastaamme jo yleisimpiin kysymyksiin sen kierroksen aikana. Ja tervetuloa siis seuraamaan meidän seuraavaa lähetystämme helmikuun lopussa, eli Kalevalan päivänä 28. helmikuuta järjestämme seuraavan striimatun opastuksen tai live-lähetyksen täältä meiltä. Ja silloin käsittelemme tietenkin Kalevalaa, Kalevalan tarinoita ja sen taustoja. Eli tervetuloa mukaan seuraamaan silloin, ja kiitoksia, kun olitte mukana tällä kertaa. Moi moi!